Suomen kaunein koti. 1000 suomalaiset uskovat, että juuri heidän kotinsa on Suomen kaunein. Kauneinta kotia etsivät. Saara Sirkiä. Martti Mähönen. Tässä täytyy olla jonkinlainen tunnelma, mikä voi olla ehkä vaikeastikin selitettävä, mutta kun sä menet kynnyksen yli, sä tiedät, että se on tässä. Suomen kaunein koti valitaan yleisöäänestyksellä ja sen asukkaat saavat 10 000 euroa uusien unelmien toteuttamiseen. Suomen kaunein koti. No niin, nyt saavumme seuraavaan kaunein kotikohteeseen. Todella avara eteinen täällä. Pitäisikö melkein sanoa aulaksi? Niin, kyllä, tämä on melkein aula. Katso, miten jännittävät tehokeino seinissä on. Ovessa jatkuu sama menetelmä. Täällä on kyllä tilaa mukavasti. Mitäs täältä löytyy? Aivan, täällähän on suihku- ja wc-tilat. Täällä on myös todella paljon tilaa ja hienosti muuten säilytystilaa. Viimeisen päälle on kyllä kaikki kalusteet. Huolellista ja siistiä jälkeä kautta linjan. Tännehän mahtuisi vaikka isompikin amme, mutta täällä nyt on sitten vain tämä suihku, mutta tosiaan kyllä on hienosti tilaa. Mitäköhän sitten seuraavaksi löytyy? Onpa hieno keksintö tämä, millä ovi pysyy kiinni. Tuommoinen kiva tuke on siihen laittu. Hienoa. No niin, nyt tulemme sitten keittiöön. Joo, täällä on kaikki nykykeittiön hienoudet, on mikrot ja astianpesukoneet ja ai, on varmaan ihan vastikään tehty täälläkin remonttia. No näyttää sille, oi miten hieno pöytä, lasinen pöytä ja siihen erittäin hienosti sopivat yhtenäiset tuolit. Ai tämä pöytä, se kyllä on ihana. Tästä mutta pitää kyllä paljon. Tämän pöydän äärellä vähän suurempikin joukko viettää mukavaa iltaa yhdessä. Niin, kyllä näin on. Niin, kyllä tämä on todella kaunis ja maula väljästi sisustettu. Todella on ajateltu tätä ja saatu tämmöinen yhtenäinen hieno tyyli tänne. Mitäs sitten? Sitten mennäänkin olohuoneeseen. Täällä jatkuu sama tyylikäs avara sisustus. Täällä ilmeisesti asuu joku musikaalinen perhe. Hän soittimia ja... Täällä ehkä asuu joku kuuluisa basisti. Joo, mutta myöskin kuntoilusta pidetään huolta. Kuntopyörä on siinä. Varmaan päivittäisessä käytössä. Tässä on sitten työpiste. Ainoa keino vaikuttaa tuomareihin on asettaa valkosininen liina mielikohtaansa kodissa. Liina löytyi täältä. Asukkaan mielikohta on TV-tuoli. Tässähän voi katsella televisiota ja pelata PlayStation-pelejä. Seinillä on taidetta.
varmaankin ihan alkuperäisteoksia eivätkä mitään kopioita. Ainakin näyttäisivät niin hienoille. Katsopa näitä pullo- ja tölkkikokoelmia. Nämä ovat hienot. Siellä on kirkkoviiniä ja jormaviiniä ja ties vaikka mitä. Oi, oi. Näitä pullojahan oli tuolla keittiössäkin. On isot kokoelmat, kyllä. Melkein jano tulee. Nyt saavunen sitten makuuhuoneeseen. Täällä on tämmönen king size bed, ihan tosi iso. Kauniin harmahtavan ruskea tämä lattian sävy. Oikein tämän päivän muotia. Ja oi, miten ihana talviminen maisema täältä ulos sitten näkyykään. Kyllä täällä kelpaa. Nukkua ja oleskella. Täälläkin tätä taidetta löytyy. Kissojen on siinä mukava leveällä ikkunalaudalla ulos katsella. Mitenkään nämä verhot? Ovatkohan nämä ihan jotain Marimekon tuotantolinjaa vai mistä ovat? Tosi siistit ja hienot. Kokeillaan se toimivuutta. Noin. Kyllä nämä varmaan ovat Marimekon tuotantoa. Mä luulisin niin. Minä pidin todella paljon tästä kohteesta. Täällä oli yhtenäinen väli ja linja sisustuksessa ja hauskoja yksityiskohtia. Ja jos keksimällä pitää keksiä jotain miinuspuolta, niin TV-tuoli olisi voinut olla isompi, niin se olisi täyttänyt turhan tilan, mitä tuonne olohuoneeseen muuten nyt jää. Mutta siitä huolimatta tämä on kyllä tämän vuoden kaunein koti kohteista yksi lempikohteitani ja 10 pistettä. Tämä koti oli kyllä tosiaan kodikas. Täällä oli sellainen tyylikäs jätön tyyli kautta linjan. Ja aivan erityisen ihastunut olin tuo iso lasipöytään. Ai, kyllä siinä olisi mukava vaikka rapukestejä pitää. Ainoa miinuspuoli on, että ei ollut sitä ammetta. Vaikka sinne mahtuisi vaikka kylpytynnyri tai vaikka pieni uima-allaskin. Mutta kaiken kaikkiaan ihana koti. 9 pistettä. Suomen kaunein koti.